Kyllä respeet tulee sun mennä, että pysyt paikalla. Ei mun käsi pärkää. Thank you.
lääkkeelle sen selkeä piruutta. Keittää kahvia ennen. No varmaan tulee. Kyllä se kesäampui. Kesäampui liitto. Paistoo tulee tässä pohja. Vää! Tässä lähtee se ruutuleen. Onneen selvikkaukseen perusselvinen. Onne ja liilta. Pitäis tällä nyt. Oikein käsi ihan rikki, mutta se ei mua haittaa yhtä. Jasmin. Enää vaan sanoo, että täällä on itkeetty valta. Mitä nyt tämä? Ei. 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 Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Ja ei. Ei, vielä kerran ei. Tää on vetähdyttävää. Miks salakenttä tulee uudestaan? Vastaa vaan! Perhana. Tää peli tissaa nyt mua. Olet sä peli tosissa, se on vetänyttävää, mitä hitto. Haa! Älä nyt sinä oikeesti, hullu tulee huitamaan siihen. Päättäis jos hyvää kohtas, kun hei, pysy pajalla. Heetan. Luulet sä olevan nopea tyyppi, hä? Vaan lännen nopea ampuja. Moikka, täytyy mennä. Heippa! Juostaa! Täältä vaan blä. Tuossa särsäpäluu. Ai, mikäs murmeli sinä on. Hei, sinä mene pois sinä sinne. Koirateli sinne. Venääkä öriä. Sillä on halampa, se voisi vähän avua. Kaikki pahoinpiteeni voi helpiä. Täytyy mennä. Tää pahoinpiteeni tiljeveri. Täytyy mennä, heippo. Mä otan lopputilin. Heippo. Minä lähden Venäjälle asumaan. Lähes Siberia asua, heippo, me voisimme jäädä vaan asua, heippo.
Enääkä tulee huita vaan sinä. Kyllä se on ollut pelle, hä? Et sinä voita mua pelle, mulla on parempi rukka sulla yhteen. Mä oon tarkka ampuja, kato näet. Mä oon pelannut tätä peliä semmoset 10 miljoonaa vuotta ja 200 tuntia ja 3 miljoonaa vuotta. Tiedät sä mitä teet? Sä nyt pierta miestä hetkinen, kuulepas nyt senkin zombi, älä tulee minua lyömään kuule manne. Senkin. Zombin mannekin nyt. Vihaan näitä. Vihaa tähän väliä. En vihaa. Välillä vihaa. Oisina välillä nää zombit on tosi ärsyttävä. Mutta liillä nää zombit on rosittava. Ei näitä, vaan ei jaksa näitä, ei niitä. Saanko mennä vessaan ostaa? No mä otan nyt lopputiliitä, nyt minä lähden. Hei! Ei noita mä en jatkina! Eepua! Nyt työ tee semmosia ilkeitä. Mene muualle, et! Tule koske mua et koske mua yhtä kertaa! Mä saa oikeesti oksilta ois tästä pelissä. Onpa huono aavikko. Skitreet! Ei näitä. Mä oisin lähdetty tähän, että mä otan lopputeliin tässä pelissä. Mä otan tästä YouTube-ryhmästä lopputeliin. Enhän mä saa tässä pelissä rahaa. Enhän mä YouTubessa ikinä rahaa. Mä vaan tein hauskuudella tän ääni. Peruitsi. Eläkä tulee hiippelivä, mulla on tyttöystävä. Vitsin kanisterin tyntyli. Joo. Mene muualle heflevä sampari. Sampari tankki. Olen tankkeri mies. Olen tankkeri autolla tätä yli sarjaa. Kaiken tiiäks. Tulee ketsuppia. Annetaan tästä AK-47 ruveta pierskelemaan. No niin. No niin, se kuuluu aina tämmönen. Tulee ripulia. Oho. Tuliko sammet housu? Whoops. Ha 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 ha!
Ei viimein. Paskus tohousu kesken paskus. Mä oisin rupeeko sä itkemään, kun naura enemmän. Mä oisin itkeä enemmän kuin naurinko. Ei neljäntöritä, ei! Lähetä mä sanan. Minä lähden. Sitten menitte jonnekin muu. Ei näitä, mä en jaksa näitä, menkää muualle. No isot kaverit on mukavia, nämä pellet on mukavia. Älä yritäkään, mä tiedän mitä sä yrittää, sä yrittää tappaa mut. Mulla on naisystävä, mulla on... Onneksi se kerin. Mulla on enemmän katsoja kuin sulla. Tilaa minun Facebooki. Sä et pysty tilaa. Tilaa mun Snapchatti. No et voi tilata, kun et tiedä minun tunnusta. Et tiedä mikä mun nimi on siinä oikeassa elässä. Teet red. No oikein nimi on Tuomo Markuksella. Se on minun näppitunnus. Mut en kerro salasanoa. Sitä mä en kerro. Hei, mä en kerro ikinä mitään omaa henkilöistä kohtaa. Mun toinen nimi on Petteri. Eli Tuomo Markuksella Petteri. Enemmän nimipäivät kuin synttäri. Kohta mulla on nimipäivät. Mulla on vapuaattona synttäri. Monet päivät syntynyt. 4. kuukaus 30. päivät 1987. Pistäkää paremmat. Mä olen 31-vuotias. Väkeet taas. Montas vuotta saa olla seuraavana vuonna? 32! Eikö 350? Tänään riiman pitkä. Se käs paranne kotiin päätä kyllä. Ja se ei paranne, lähetä rannelle ehkä vaili. Jos ei ranne paranne, niin leikata käs irti. Jehe! Vaatta robotikas. Mons moni ei se tulee, hetkinen. Mons moni ei se tulee kesken matkin otteluun, kun mä en tiedä. Tuha. Olla sitä viimeinen. Ollaan rauhallista. Pelleillä välillä. Mä oon semmonen pelleherman. Hei! Ei, älä tule! Älä pelle Herman, miksi älä pelle? No koska pitää olla pelle? Pelle on hauskin kuin minä.
Pelit on hauskempi kuin mitä. Kuka heitettä mun lusukaita sanoa, miksi? Tää on yhtä, kun mä olen niin pelle. Koska olen pelle. Jos kukka ei tykkä sun YouTube-eurassa, niin en mä tekis videota. Näin sanon. Kyllä mä tekisin, mutta mä naurasin. Mä olen huumorimies. Kyllä mä nauran kyllä puolesta. En ole välillä salannut. Välillä saavat nauraa, mutta useimmiten minä videossa kiruelen pelille peli, kun se silivätä. Tai jos peli ei toimi, niin mä kiruelen useasti pelille silmässä. Tai jos peli ei toimi kunnolla. Siinä vaiheessa mulla menee herrokset peliä. Hyppä! Kuluva jumala koikelle! Miksi tämä ei käännisty, kun tässä on oppi? Käännisty nyt jo! Kekkeli. Tikkelis kokkelis. Tikkelis kokkelis, mitäs lähdit? Mä haluan kuolla. Tappo kerro. Tulla kappieksi mä mun. No monta kertaa saatte tapahtua mun. Mä teen sen takia, että mä saan levun jäädä. Hehehehe, kun saa yhtä. Ai, pojat. Kun ette saa tapettua valitettavasti, minä olen isompi levun. Sama levun kuin työ. Kui surisee! Oi hei manne, lyö kilpää, että kilpikin menee rikki. Yes, sir, morjes. Lähetään pari. Mitä se nyt pari? Lemppare. Koko ajan lauletaan salitre. Paisuele ja kulka. Pum! Juuri se auki. Sainko mä jalan pidikke? Sä mitäs se vaan on? En mä tiedä. Onko se Aako? Se on Singo! Se on semmonen, millä ammutan tankkireikki. No missä sä tiedät? Eikö se ole kaukoputki? Kaukoputkella ammutan, tyyppi lentää avaan.
Älä naura, että ootko. Normaali. 26 kirpeä, mulla 200. Mitä? 140, mulla 200 kirpeä. 260, mulla 240. 280. 340 kilpeä. No tuossa menee ikä ja terveys. Menee järki jää oksennus tos. Tässä ei ole mitään. Eikö se saa silloin, kun tuo saa auki? Tuo ja tuo saa auki. Tää on vähän vaikea. Tää on vielä vaikee. Missä on 105 levuusia ja ne on mukavia tyyppejä. Kysymys. X. Nää on niitä ulkomaa... Nää on niitä... B-I-I-I... Jota on ulkomaalaisia kirjoja. Koska nämä on normaali, että 1, 2, 3. Sitten tulee... Tuo varmaan nelonen, koska se lasketaan silleen. Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Tuon... Nää on nelosia ainakin nämä. V on vitonen. Tää on kutonen. Tää on ainakin 7. Nää on 8. Tuo 9, mutta tässä ei ole. Tää on sitten 10. Näin! Täp! Ja vielä kerran. Täp! Ihku! Näin! Näin! Mennäkö riemu? Mennään ensimmäisen kenttä paikkaan. Halo. Kehreet! Mä oon ensimmäisiä levuja. No voi, pitäisikö minunkin olla yksi levuinen pappa? Katsotaan, pitääkö tehdä saulikoa? Oho. Antaako tehdä? No niin, kestä tätä peliä, arvaanko saa nukkumaan ja piereskelemään ja tekee. Posi, Tyttö, sylli.
Mulla on sylli ja sanoo, että mennäkö nukku kainalla vai vielä? Hyvä. Onko se? Kumpis kiväri se? Onko se rinnäkkökiväri vai semmonen polttonukkainen kiväri? Se on tavallinen nipu, et se ympärä sen nipu. Kyllä mä sen tiedän, että... Ei ole mikään rynnäkkökyväri, vaan sen nipu. Sen on tähtäin. Mä sanoisin nyt, kyllä mä sen tiedän, että on kyväri. Tämä on rynnäkkökyväri. Tämä on AK-47. Tämä on rynnäkkökyväri, eli se on AK-47. Kyllä mä sen tiedän senkin, Urpo. Älä sinä haulikko vastaan vaiva. Haulikko on tyhmäksi väittä vastaan. Tyhmä Urpo, sinä et väittele vastaan haulikko. Tämä haulikko väittä vastaan, että on mukaan rynnäkkökyväri. Se on pulttilukkonen nipu senkin, Urpo. Se on nipu. Se on nipu edelleen, Urpo. Tää on yksi emä Urpo. Äy. Urpo sulle. Haulik. Urpo sulle ja näkee tämän. Äylissä Urpo. Sä kyllä sinä käy aika paljon tavakeen. Vaikka tulee hankala. No niin, kuolijana. Ole. Käytä vasemmalla käydä hiiri. Mitä sä oikein hyvin teet? Menee tuonne sulta. Nyt tää hiiri järjää. Ovi auki! Tää on lukko, se on niin auki nyt, että minä pelkään sitä. Minä aloin karku, minä aloin pois tätä hulluja huomata. On niin auki äkkiä kilpeää. Mä haluan tätä hulluja huomata helvetti. Haluan tätä hulluja huomata helvetti nyt vielä. Ai mun käs! Näkee kipeää aika paljon. Käs ei ole kunnossa. Kohta se on käestä auki. Puree sorvet ilmi järjä viime kohdassa. Mä syö sorvattavasti kolmiin. Eikö tää video tässä? Mä tuun myöhemmin pelaamaan uudestaan, etkö vähän saa virtaa enemmän. Ja kiitos kun katsoitte videon ja painakee sitä tykkäysnappia tai sitä dislike-nappia. Peukku ylös, oliko hyvä video? Peukku alas, jos et tykännyt videosta. Kiitos! Tuumake kiittää kuittaa, morjes! Nähdään ensi videossa! Noniin, kiitos!